voisi lähteä. Kuvaus niin hyvin. Jos menet oikein täältä, ei ole toisaalta se tietää. Ette have it, I can bring it. Sounds great. Put it there and the keys as well. So, find me the shoe. Good luck to you all. Don't get lost. Don't hurt yourself. Take care of the mosquitoes. They will eat you and the chicks. See you at the finishing line. Suomennos. Punainen linja, josta on loppua, niin kun saa laittaa virran päälle. Tarkitkä ennen virtaa päälle, kun linja lopussa. Löysikö se jo välineessä, Pasi? Ei saa ottaa. Niin, mut näkeekö se sen tossa? Näkee. Toihan se on. Hyvä Pasi, tsemppiä. Hyvä Juhani, tsemppiä. Äläkää juokse liikaa. Hannu. Kimmo on lähtöasemissa. Hyvä Kimmo, hyvää matkaa. Hyvä Kimmo!
Kuka hakee autosta? Kuka hakee autosta? Hanno lähti, lähtikö se myöhemmin kuin Kimmo? Eikö ennemmin? Joo. Kolmella kameralla kuvataan. Te itseasiassa filmitähdeksi, kun kolmella kameralla kuvataan samasta paikasta. Koikkuna. Mä näin Pasin mielestäni, kun mä menin tästä, niin se käveli tosta tonne päin tänne näin. Niin, se sanoikin, että se menee kävelle. Hän tai mä nyt näin hetken aikaa sitä puskien välissä, mutta kyllä se Pasi oli, kun meni tästä ylös. Miten mä unohdin, että me oltiin tossa ja me oltiin täällä. Se olis ollut eka, mä katson, kävin täällä näin. Missä se oli? Jossain täällä se kolmonen. Se oli alla, just tossa lähellä tuota aitaa jo ihan. Kuka tulee? Joku Pasi tulee tuolla. Kuka? Pasi? Pasi oli kolmosella. Mä näin sen Pasin taas täällä. Kakkosella. Ei. Pasi oli kolmonen. Niin montako on silloin vielä hakemassa? Tuossa tätäkössä. Sä olit just sitten. Mä olin ennen. Ja mä tultiin just sitten. Pasi tossa. Sitten meni nelosalle myös heti. Mä lähdin vitoselle, mutta mä lähdin väärään suuntaan. Mulla kävi täysin päivässä. Se näyttää kauheeta, kun oli tuo tie yli, niin näyttää ihan kun se jäi salle. Mä juoksitin sitä tänne päin, kun se on aika suora. Huonoa paikkaa laittanut, kun mutka on tuolla, kun sieltä joku satana. Niin, mä luulin, että tässä lähdettiin ylös, kun tuolta lähdettiinkin tuolta ylös. Sitten mä olin täällä alhaalla ja sitten tultiin takaisin. Niin, mä olin täällä. Se oli ihan alhaalla. Joo! Hyvä Juhani! Pääsit salaan tulemaan. Miten meni? Löysitkö kaikki? Kaikki löyty, mutta tuli harhaan josta aika paljon. Mitä tätä kokea? Joo. Otettiin kolmosen sitten ekaan. Joo. Mä olen kans ottanut, jos mä olisin sanonut oikein suunnan. Mä sain sen alas, kun sain väärän suunnan. Kolmonen, ykkönen. Eiköhän sulla ole kauhean hiki. Joku on jäljellä. Tule. Tämäkin oli siinä. Paras olisi kuulemaa ollut. Ykkönen, kolmonen, kakkonen. Mä tota sinä ykkösen kanssa töpeksin, kun mä lähdin sinne rataa katsomaan. Se oli niin helvetin lähellä tässä. Mä tajusin, että se olisi kauempana, että kannattaa sinne tien kautta mennä. Me juoksi sitä tietä. Ihmeessä, niin. Mä aloin olla lähellä joku. Kaikki vaimennukset päälle, niin se löi tappiin ja vielä oli matka. Kyllä mä sitten tällä toisella rannalla joku pysyin ja yhdettämään tällä kolme viimeistä. Sen kaksi ensimmäistä piti kiusaa. Kolmosessa oli se häkki, kun se kiusasi mua. No joo, se varmaan kiusa kaikki. Mä aloin uimaan. Ei paljon ollut eroa. Paljon sulla oli aika? Hannulla. Hannulla ja... Kaisen tuli vastaan, niin mä otetaan tekee aika tiukka. 4.5 minuuttia ehkä voitti Hannua. Kuinka se alka kesti? Puolimatka. Niin, siinä kun nähti, niin sen jälkeen alkoi vaivaa. Se oli ihan se olettamus, että sitten kun mä olin tässä, mä katsoin missä mä nyt olen. Että hyvä, Jenni. Se on ihan varmaan kumpiin ikänistä, kun mä tuolla vai tuolla. Mä katsoin, että jaa, mä katsoin. Sitten tänne ja tästä tänne.
Oliko tää se, missä oli ne puomit edessä? Siinä puomeja edessä, täällä kun ei ollut, en mä tiedä. Mä oon varmaan vetänyt päät yläkautta sen. Joo, koska tässä oli puomit, mutta ne ei ollut edessä, ne oli auki. Okei. Okay. Niin kuin tossakin, samalla lailla niin kuin tässä mallilla. Mä menin semmoisesti, missä ihan kiinni. Eihän niin olisi saanut tehdä. Hyvä Pasi! Mä pelästi. No mutta neljä. Säikin, pelästi. Mikä se paukahti? Haisee ihan. Tää on koputkipaamattu. Pyytyy vähän myöhäisellä vaan.